No niin, tossa on se sun lapsen vahtis. Mä oon pomo täällä. Okei, mä oon sitten pomo täällä talossa. Ei muuta sanottavaa. Jos tiedätte mitä mä tarkoitan. Mutta ulko-ovi on tuolla. Turpaki. Moi. Onks isä se? Onko päissä? Joo, en mä mitään ottaa. Joo. Täällä ei puhuta puhelimeen. Mutta eihän tää ollut edes kiinni, seijässä. Mä oon pomo täällä, kun pelleillä mun kanssa. Mä oon pomo täällä. Hei. Ei soiteta täällä. Mä oon pomo täällä. Ei pianoa. Minä pomo. Hei. Hei. Nyt on mun vuoro. No, okei. Onko pleikkaa? Hei. Nyt on mun vuoro. Tässä on 2 pelikin. Siis oli. Hei. Yksikin muna putoo, niin sä siivoat sen pois siitä. Okei, tuliko se? Okei, sä kuulit mitä mä sanoin. No olikos teillä kivaa täällä? Mä oon pomo nyt.